Onni. Mä saattoin tehdä elämäni pahimman virheen. Mä haastoin ehkä aamuksen gameissä. Semmoisessa parkissa, mitä suojannut 5 vuotta ja meikä vaan 2 viikkoa. Plus se meni terminaaliin harjoittelemaan temppuja noin 1 viikko sitten. Että juu. Katsotaan mitä tästä tulee. Mäkä muuten syö tähän. Tämmöstä ajattelin. Tämmöstä. Voi muuten Saarinen laittaa sitten, jos haluaa sponsoroida, niin laita tuonne alahaille jotakin kommenttia, niin tii. Tai vaikka IG-dirre. Meikä on valmiina. Noni, varo! Ruokamontage. Vedetään lusikolla tänään. Odottamaton vies. Mene pois. No niin, ruokalakkaan, että valmiita. Eiköhän se passo, eiköhän se passo. Juu, nyt on safkattu. Eikö näkyy? Juu, saa. Joo. Mä lähden varmaan tässä kohtaa hintaa. Ajamaan lintaa. Semiliukasta pintaa. Nopiat saaneen riimit tuosta. Mamo! Nyt ollaan suoriuttu ulos tota kämpiltä. Lähettää hintaan päin. Käydäänkö me kaupassa? Ei käydä kaupassa. Lidli, K-Market, älkää sponssat, kun me ei kaupassa käy. Aika esitellä ostokset. Mä ostin tämmösen. Mä ostan näitä nyt aina. Ui vittu! Kun meinasin just kuolla. Niin, että ostin tämmösen suhuveli. Juu, että sä nyt kuolen pian uudestaan. Jos vielä tässä nyt tuvat. Kohta päästään hintaamaan, paska siellä on aapin. Tai no en, kun se kävi siellä terminaalissa harjoittelemassa. Mutta mulla on onneksi suffelivoimma, niin tähän se lähti. Panit paikalla. Tulee lämpöklippejä. Niin, KPS, tulen tähän. Mä tuun mukaan! Hei, suos. Joo, meitsi aloittaa tän gamein nyt semmosella tripla hiilillä tohon BTC:hen. Joo, ja ne säännöt on se, että yksi yritys näyttää ja 2 yritystä tehdä. Laita linja! Juu, jatketaan samaa obstakkeliä. Mä teen tupla hill rewindin tohon. Niin. Mä teen vielä samaa obstakkeliä, niin VIP backup. Yeah! Mä teen kikiprin makkaran kulma. Mä teen vielä revrevi tähän samaan kulmaan. Ryysää. Joo, no niin tää yks alkoi itkemään pädejä, niin pitää vissi alkaa paiskon mammoro. Juu, saan tästä tarra.
näkypäärän pikimmiten. Mäkä nyt asentaa, niin nähdään kohta. Juu, nyt on asennettu tarra. Piti laittaa keskelle, mutta meni tuo. En tiedä, miten pääs tämmönen käymään. Nonni, game jatkuu, moi. Ok, mä aloitan nyt semmosella... Ei, uusi. Mä en aloita mitään. Mä teen 4 vippiä tästä pyriiksestä. Nonni. Tuumaa. Neville Arne on tän saa. Heemo! Joku mä teen tuplafingerin pyriikseen. Yeah. Ok, mä teen barvipiin. Mä teen riivipiin tässä pyrikkeellä. Yeah. Yeah. Niin mitä sä annat? Mä teen riitriplan tohon kulmaan tuolla. Kerään kulumaan hilbaa. Joo joo. Mä teen pri triplan tossa. Mä vihaan sua! Paskemmalta kulumalta invari. Ei vittu, tää oli paskin paikka kuvata. Ok, mä teen Big B-cupin tästä kulmasta. Pre-vipin kaata. Yeah. Joo, mä teen Bobriin tohon kaareen. Yeah. Kamera tähän pikkupyryksen kulumaan. Yeah. Mitä? Tommonen nilikan murtaja tohon väliin. Ok, mä teen tosta hyllyn kulmasta tupla hilkikibri. Hilkikibri siis. Joo. Just make it skip. Mä teen vip-batteri jonne. Juu, ei saanut tehdä vip-batteri, niin mä teen batter-vipi. Lähdemme kauppaan. Pitää ladata puhelinta. Tuli tämmönen. Perinteinen. Otetaan maku. Ihan kolmonen. Kattokaa mä kuolen. Rainbow Vip. Laittakaa linkkiä, jos haluatte sponata. Joo, ja nyt jatkuu game. Ei kyllä spämmiä. Tosiaan, käytiin tuossa kaupassa ja nyt mä tein tohon spainiin. Rewind latte. Yeah. Vipkät prigaareen. Tripla Hill Rivadin pyriikset. Teen tupla Hill tuplan tosta samaa.
Mä tein tripla hillrivandia uudestaan ja jos se ei mene, niin mä lähden kotiin. Läipä kotiin ja sitten suoraan. Yeah. Yeah. Osio. Mä teen nyt tästä käbiistä. Rev rev lape. Ei tee. No mä teen pikku pulifla ja ottiin tuplavipri vai tupla. Revlate. Onni suorittaa. Hilki kilate. Okay. Yeah. Mä teen tästä käbistä heal revenge triple. Ei tee. Oot apinas lännä. Mä teen bar tupla fly. Yeah. Mä teen bar tupla healin fly. Samaan klippiin. Kiva. Tän kaareen brii B-kapi. Mä teen heal rivandista triplavipintä makkaroille. Yes. Idällasta. Otan kirjaimen tuo ei. Mä tein Hilbrin makkaran kulma. Mä tein quad healin tästä BTC:stä, mikä mä tein sen pre-backup. Cheers London. Kolmas kerran tulen sanoo. Tää on oikein semmoista, että ei varmaan mene, mutta pyrin sieltä VIP-tuplahileri vain. Voi vissi, pyriikö se yli? Voi vitsi! Mä teen pre-tuplan tosta pyriikö. GG onni! Mä tein VIP-umbrellan tohon ditsiin. Ai. Juu.
Voitin Aapi 5-4. Aika chilli. Ei ihan. Niin, ensi kerralla parempi tuuri. Onko niin vielä tosta gameista semmonen juttu, että oissa siinä se ensi kerralla sitten paremmin. Tää juu. Eps. Mo. Niin, laittakaa like ja tilaakkoa kanava, niin tulee lisää bangervideoita. Vielä yksi semmonen juttu, no, että niin. Jos tarvitte uusia osia, niin Pro Scooter Finland ja Aamos 10 siihen. Kaikki isoilla Aamos 10 siihen koodiosioon, niin saatte 10% alennusta ihan mitä vaan ostatte sieltä. Jeps, mo.